Niin, tervetuloa mukaan Massikka kuvaa luontoa videosarjan. Massikka kuvaa luontoa 21 osa ja videonumero 1021. Ja nyt sitten kuvataan tämmöisellä uudella objektiivilla. Tämä on Canonin. Ostin tämmöisen 55-250 mm Canonin objektiivin, tämmöisen zoomin, että tässä on vähän tietysti vaikea zoomata tonne päin, kun tämmöinen luontokuva traktori, tuossa tää on 55-millinen nyt, niin tässä, niin mennään katsomaan, mitä lintuja tässä kuvataan, niin katsotaan, tää on tämmöinen yleiskuvaus vaan, että tässä näin, että katsotaan, mitä täältä saadaan. Onkohan linnut arkoja, nyt ei oikein puhua kovaa, niin mä olen vähän aikaa puhu ehkä ollenkaan. Onko siellä mitään siellä? Ja lintuja olisi. Testataan vähän tätä kameraa. Saadaanko me tänne mitään lintuja? Kävellään tuolta ympäri. Kuvataan tuosta lumikelloja siinä. Niin. Tämähän on niin. Zoomataan tästä tässä niinku tälleen, niin huomaa, ettei se tarkenna sitä autoa, mutta tässä pitäisi olla. Automaattitarkennus. Mitä ei tapahdu? Ihan sumeo. Kuva on sumeo tossa. Täytyy vielä säätää. Tässä on askelmoottori, automaattisesti ja kuvan vakaaja. Mitä nyt pitää lintuja näy olemaan, mutta katsotaan nyt mitä täällä olisi. Tää nyt ei oo semmoista. Katsotaan, jos täältä löytyisi tätä kuvattamaan. Vaan 2 astetta on lämmintä, että eipä tässä. On aika paljon suurentaa tuossa, kun normaalin tuossa 55-millisenä, niin 250-millinen tuossa, mutta kun ei oikein tarkenna. Mikähän tässä on, ettei tää tarkenna. Vaikka tää automaatti päällä. Appit on päällä ja kuvavakaajat on päällä, mutta ei vaan tarkenna tätä. Tää pitäisi nyt tarkentaa tätä. Tuolla kun mä vedän sen tohon sumeeksi, niin se muotte. Miksi ei se tarkenna? Mikähän siinä on? Siis se toimis se askelmoottori. Siinä on varmaan jotain kamerasäätöjä. Pitäisi säätää varmaan kameralta asetuksia. Ei tuu mitään. Tuolla se. Tätä ei pysty. No, mä säädän tän. Mä laitan sen sitten tosta. Oho. Laitan tonne manuaaliseen säätöön, niin mä saan sen. Tässä objektiivissä on tää manuaalinen. Tosta kun mä saan säätää. Nythän sen saa manuaalisesti säätää, että jos ei kerran askelmoottori onnistunut videokuva, millä alkaa vielä, niin tällä pystyy sitten niinku säätämään. Tässä on niinku 250 millissä ja tuolla on sitten 55 millissä. Tähänhän saa TV-jatkeita ja loittoputkia ja lähilinssejä ja suorattimia ja kaikkia tähän objektiiviin. Olihan tää useita satoja maksu, mutta semmosia ne maksaa.
ilmaisiksi ei nykyään saa mitään uutena ainakaan. Käytettyjähän voisi olla, mutta en nyt halunnut käytettyä tässä ostaa. Mitähän täällä löytyisi? Oi, tää on aika kylmä ilma kyllä. Tää ei ole siis niinku aikaisempi. Mulla on se toinen objektiivi 18-55 milliä, niin kuin tämän pikkuveli. Tämän mallin, tämä on semmoinen isovelimalli, että tämä en ole metsätöitä enkä mitään vielä tehnyt, kylmä on. Kylmä varmaan vielä puuhommiakin teen tänä keväänä, jos ilmat lämpenee. Vinssillä sitten tuosta, vinssillä tuota hommia. Tämmöinen vinssi tässä. Tämmöinen, se on ihan oma. Mä en nyt selittele tätä vinssiä, mutta joskus tehdä ihan varta vasten tästä vinssistä vaikka semmoinen juttu. Ihan oma juttu sen vinssin toiminnasta. Vaikka vähän samanlainen kuin alatalkkarin niittokoneen ja tommoset. Oikeastaan se pitäisi käytännössä oikein ottaa se juttu siitä, kun se käytössä on. Kun se on käytössä se kone. Mites tää menee? Tää on nyt 55 milliä. Mä ostin tänne objektiivin, että mä saan kuvaa lintuja ja sitten tää nyt tietysti vähän vaikea kuvaa nyt kun mä puhun samalla, niin nää linnut on aika arkoja, nää menee karkuun, kun silloin kun mä kuvaan yksi ilman video, siis että mä laitan YouTubeen video, niin silloin mä puhun mitä. Tai YouTube, mä varmaan nekin laitan, mutta ne tulee semmosia lintuvideoita, mitä mä kuvaan sitten pelkästään siihen lajeittain niitä videoita. Mä kuvausajat voi olla muutaman minuutista, mulla kyllä ihan sekunteissa. Tästä tänne kuuluu. Tää olisi työmaat. Siellä olisi työt. Työtä olisi. Mä en nyt ole tullut töihin vielä, kun täällä on niin kylmä. Mä täytyisi tulla tänne kyllä töihin, laittelee näitä putkia paikoille. Ja mulla on toi toinen jakajan alue tekemättä tuot vielä. Mutta ei tää, ne on niin. Toi muoviputki on semmoista, että se on niin kovaa, kun se on kylmä, niin se ei taivu ollenkaan. Auringossa, kun se lämpiää keväämään, niin sitten se taipuu. Ei tässä nyt kiire ole, tai kasvukausi on vielä alkanut. Lunta ei enää ole kylläkään. Että en ole töissä yhtään, en ole tänne tullut käymään, koska tää on niin kylmä. Että ei täällä oikein mitään tekemistä ole. Koska jos on, nytkin on 1,5 astetta lämmintä, niin ei täällä. Tiedän vuosien kokemuksella, että tiedän 40 vuotta melkein kokemusta, niin tiedän, että ei tänne kannata tulla tänään. Tulen sitten jatkamaan hommia sitten, kun ilmat lämpenee, niin sitten jatketaan. Joo, tämmönen nyt tämmösen zoom-objektiivi tehdään tämmöstä. Tää on tähän, että ensimmäistä kertaa kuvaan tällä videolla, tällä objektiivilla, että ja niin, ja sitten perhosiahan mä. Perhosia tuolla niinku perhosia, kun ne on niin arkoja ne perhoset niinku kukillakin, niin ei niitä lähelle pääse, niin tällaisella objektiivilla voi tosta kun tossa, no ajatellaan nyt, mitäs paljon, missä se oli, tossa vaikka perhonen olisi, tossa noin on perhonen tuolla, niin sitten täällä pystyy vetää sen tonne, sitten kun tää on manuaalinen, mitäs päin tää nyt säätää, manuaalisesti säätää tuo tarkennus, jos opettelen toi, testaan sitä, kuinka se säätää sen aika tarkkaa. Siis sitten saa tommosen perhosen sitten. Joo, tässä nyt oppimista vielä, kun onhan mulla tietysti, mulla on pentaksillakin kaksi kappaletta semmosia. Musta toi paljon sai. Musta toi menee ihan sumeeksi. Tonne päin, tonnekin päin se. Mitäs tää on oikein rengas, mä näen mitä. Tonne sumee toi. Tässä on toki paljon tosta niinku. Onks tää tarkennus? On se tarkennus. Kyllä se siellä tarkennus on, mutta en tiedä sitten mikä siinä on. Siinä on. Joo, katsotaan sitten mä tota. Tässä nyt on, mä otan tää 50 milliset tuohon. Tää nyt ei oo sitä laajakulmaa mulla tässä, kun tää, se, niin se pienempi objektiivi on 18-55 milliä on se pienempi
objektiivi. Tässä on tämmöinen jyrä. Olen itse, tämä nyt ei mahdu tuohon kuvaruutuun. Tuossa on tämmöinen vanha semmoisen puulaitaisen peräkärryn aisa. Siinä oli tuo lenkki, niin pulttasin sen tuohon jyrää kiinni. Sitten tuommoiseen hevosjyrää tuon aisan tuosta. Niin pystyy traktoriin vetämään tätä jyrää. Nyt pystyy peltojyrää semmoisen. Tein itsekään tuon aisan tuohon. Se on isän aikainen se hevosaikakauden jyrä, mutta ennen kettinkin vetelin sitä, mutta ei se ollut oikein hyvä. Mennään tänne päin ja tänne lohkoon. Meillä on nyt, täällä on kylmä täällä, niin kuin mä en täällä töissä ole käynyt, kun täällä on niin kylmä. Täällä olisi tiiliäkin, pitäisi sanoa, että tiiliäkin jäi tuohon kaikki kasat. Siihen kippa sinne siihen. Saisi nekin lajitella täytyy. Sitten kun lämmin tulee, ne lajitella. Tuoda kuorma lava, jolla on siitohaarukaa raktori tähän. Ja laittaa olla tiilet sitten kuormalavoihin, vaikka noita on niin lahoja kuormalavoja. Laittaa joku lavoihin. Tolleen kun tuossa olen laittanut tuon kuormalavojen päälle, niin saa sitten säilyvät vähän paremmin. Täälläkin olisi yksi jakaja, mutta täällä on noin laatat tekemättä vielä. Mulla on tuossa laattoja tuommoisia tuonne päätyihin ne ostamat. Niin pari laattaa vaan ja tarvitsisi paljon laittaa. Siinä olisi jakaja, joka pitäisi, siihen pitäisi tehdä ne tihkujakajaa putket tuonne, että saisi käydä vihdoin tihkukastelun systeemit tänne toimintakuntoon. Siellä on molemmat systeemit edelleen työn alla. Ei ole mitään saatu aikaiseksi. Onko tuo vääntynyt tuo jotenkin? Onko tuo tuo? Ei se voi olla, että se on laitettu. Siinä on tämmöinen istutusvehke, mistä silloin on videokuvasi. Se on 5 riviä sain istutettua tai uutta taimia siihen. Vielä olisi taimia, että vielä muovia tänä vuonna laitan lisää, kun saisi nyt tuon loppualueen istutettua ainakin päällisen puolin sinne alueen. Että taimet loppu kesken viime syksynä, niin en pystynyt sitten istuttamaan ne. Kevää pystynyt, kun tuosta noin, siinä on vielä 8 riviä istuttamat. Sitten saisin tämän alueen, tätä on varmaan 4 vuotta olen istuttanut tätä aluetta jo tähän. No, taimet loppuu aina kesken, niin se on se. Tähän menee liki 10 000 tainta tähän lohkoon, niin ei ollut taimia niin paljon. Täytyy katsoa, saan tehtyä taimia lisää, niin. Juu, sinne tähän tuun tekee noita sitten noita tähän tulee uusia tommosia noita lintu pilikkeitä tuohon, mutta en ole vielä ehtinyt sitten niitä tässä tehdä. Niin. Joo, tää on kaikenlaisia sormet, tää jäätyy ja en tiedä näkyykö tää. Tää on aika valovoiman. Ei ole niin hyvä valovoima tässä objektiivissa kuin tommosessa. Onhan tää aurinko paistaa kyllä. En mä silti mitään tässä näytöltä oikein tahdo nähdä, kun täytyisi olla valosampi tuo näyttö. Ja mä tiedän, voi sen säädöistä ehkä saada valosammaksi. En tiedä, kun ei tää nähdä mitään tuossa näytöltä. No, ehkä se siitä. Aika perhoset ainakaan lennä. Kaikenlaista tavaraa on. Kaikenlaista on yritystoiminta, se on semmoista. Joo, ei tässä nyt vielä oikein kun pyöräilekin pitäisi päästä mukaan jo. Ei päässyt pyöräilemään tässä ollenkaan. Ei ole tässä yhtään päässyt. Joo, sellaista se on, niin. Sitä ei näyttää paljon nähdä. Niin lähelle, tämähän on 85 senttiä tarkennus. Lähimmillään voi tarkentaa. 85 senttiä. Joo, näin on. Semmosta olen sitä mieltä. Tuota mieltä olen. Itse en tuollaisia käytä ja sellaista mieltä olen. Kyllä. Joo, puitakaan on mitään tehnyt, kun se jäätyy välkein. Nythän vähän aurinko lämmittää, mutta
Ei se paljon, kun se yöllä on pakkas 6-7 astetta. Ei tässä oikein ole. Tässä on mun kolmas lohko sitten vielä, että tää on aika alkeva vuodet 2011, eli tää on nyt, kyllä mä nyt ainakin tämän vuoden vietän pidän tässä. Ehkä ensi vuodenkin, katsotaan nyt, just sain tihkujakajat vasta siihen, katsotaan nyt mitä siitä tulee vielä satoa. Jos siitä jotain tulee, niin sitten pitää. Hei, tää on niin pieni lohko, että et tiedä vittikö tässä nyt poistaa sen takia, kun tää nyt on suhteellisen pieni lohko. Ja noi verkot on kaikki mitoitettu tälle, että saattaa olla, että pidän jopa 10 vuotta mansikkaa yhdessä lohkossa, koska ei, mulla on aluetta tuolla, vaikka tuolla alapellossa ja pitkin aika paljon silleen, että kierron takia, että eipä toi nyt niin väliä, vaikka niitä pitää tossa. Jos se olisi eri asia, jos maata olisi loppumaan, ei olisi maata mihin laittaa mansikoita, mutta tuolla alapuolella on iso pelto, en tiedä näkyykö tässä videolla mitään. Tuolla noin on. Tää on aurinko paistaa tästä. Auttaisiko semmonen... Onks tää sue? Mä näen mitään. Onks kuinka sitä tarkentaa tää? Mitäs mun tätä kokeilla vai? Tää on niin hankalaa, niin... En tiedä. En tiedä. Aurinko vaan. Tähän saa semmosen vastavalon. Semmosen vastavalon suoja hanketta. Täytyisikö semmonen hommata? Ei toi aurinko, niin mä en näe tossa näytös mitään suoraan sanottuna. Tästä näytöstä on tosi vaikea kattoa. Aurinko, itse kun aurinko toi. Niin vaikea on kattoa tossa näytöstä, et näe mitään. Siinä pitäisi olla joku este tossa. Sitten sitten millään näkee sen niin sumeen, että ei te tarvitse paljon mitään kuvaa tästä saada, kun tästä nyt olla, mutta onhan nyt jotain. Joo, semmoistahan se on. Tossa on koulu, tuolla on koulupiha. Mitenköhän tää zoomaa tänne koululle päin? Joo, en tässä näe mitään. Mites tää ottaa ton? Ei tässä näe, onko se missä kohden se tarkentaa se. Jätetään vähän zoomia. Ei ole varmaan ketään siellä. Onko siellä ketään tuskin? No, jos siellä joku on. Aika vaikea sanoa tässä niinku. Vaikea sanoa tässä niinku. Mites paljon se aika, menee aika sumeeksi tonne päin. Ja tonne päin menee kans sumeeksi. Pitäisikö se olla tuolla? Mä vien.